oikein hyvän näköinen tänään. Mä laitan tän uuden mekon päälle. Toi on ihana, toi korostaa niin sun silmiä. Oliks tää Kessin? On. Jätkin ees uudestaan. Antti, joo. Mä katsoin dieseliltä, mun on ihan pakko ostaa. Mä katsoin dieseliltä, mut se oli vaan niin kauan. Mikä biisi ihana? Baari, just. Hei, siis on baari! Tässä on kulkijat täällä alaikäiset. Mä otan kaikki drinkit. Älä drinkit alaikäisen lissu päästään! Mulla on varkaa laukku! Okei! Sä teet siinä. Ihana biisi. Vittu sikaa paistaa. Koska mä teen puhun tolle Karmilla, mitä sanomaan? Ihan oikeesti, mitä sanomaan? Mun mielestä on Make vähän kattelee sua tuolla. Make antaa vähän silmää. Make antaa vähän silmää. Näin. Ollaan normaalisti. Ollaan normaalisti. Tuija. Mun mielestä sun pitäis käydä yrittää vähän. Houseen. Mitä me sanois silleen? Eipä pian enää mut Orhe! Kello se tanssiliikkeen kalle. On se? Suoraan pakin. Liisa käy ottaa vähän silmää houseen, mitä tapahtuu. Kärsästä kiinni vaan. Jos mä törmäisin. Törmää ja keus tanssiliike. Ihanaa. Liisa, mä sanoin Lissu! Ota se pakettiin, ota sinne pääsys! Näit se Lissu meni silmät? Yes! Missä päin se on? Mikä paketti sillä on? Ja mä oon kuullut näistä latinoista! Tää on ihanaa! Ihan vähän Sä oot katselin. ihanasti! Ja mä oon kuullut 11 inches baby! 11 inches! Mistä päin sä oot? Mä se on